Ja näin. Nythän kuuluu niinku, nyt kuuluu jopa mun puhekin. Joo, hetki sitten ei varmaan kuulunut mitään, koska meikäläinen ei tosiaan. Näin. Nytten kuuluu nämä peliäänetkin. Hieno. Peliäänet ja kaikki. Mahtavaa, mahtavaa. Okei, eli käs Mitäkäs tämän kanssa nyt tekisin? Mä yritän miettiä, että löytänsikö mä jostakin minun omat lasini tähän, mutta niinku tota... mennään noilla silmän kuivumis... Tulee merkkiä kyllä, Fire Emblem Shadows of Valencia. Sitä kun kerran pyydettiin, niin sitä sitten saadaan. Joo, eli tota... Tosiaan... Niin sen niminen käyttäjä täällä Twitchissä kuin Mass Machine, hän laittoi mulle tossa, olisiko se nyt viikko sitten vajaa, laittoi mulle yksityisviestiä Discordin puolella, että hei, että näki, että meikäläisellä on tämä peli. Ja kysyi, että miksi, miten olisi, jos striimaisin tämän. No, sanotaan näin, että kyllähän minä tota toiveet täytän. Joo, eli käs. Complete download now. Just näin. No, sen ei sinne ei pitäisi mennä kauaa, eli tota... Eli... Noni, niinhän me arvasinkin. Toivet täytetään juuri näin, kyllä. Siinä vaiheessa kyllä minä, tota, niin pelien puolesta minä kyllä toiveet... Tai noi pelitoiveet kyllä täytän ensimmäisenä. Pyrin siihen tietenkin, mutta niin kuin, että jos mulla on peli jo valmiina, mutta sitten jos pitää hankkia erikseen joku peli, niin sitten mä vaan mietin 10 kertaa, että jotenkin LA-noireja, niin en vittu ala pelaamaan. Ei oo meikän peli se. Omistin joskus aikanaan, mutta ei oo kyllä tosiaankaan meikäläisen tyylinen peli. Valitettavasti. The game must be initialized before you can begin. Initializing. Mitä himputtia? Okei, mun pitää muuten katsoa toi. Pitää kyllä katsoa noi fontit kuntoon muuten. Nyt kun katon tota tätä näin, niin tätä meikäläisen niin ihanaa tota chattia tossa, niin sehän näyttää aivan järkyttävältä. Korjataanpa asia saman tien. Stream Elements. Hyi vittu, näyttävä paskalta. Hammers in my head. Pistetään hetkeksi aikaa musiikit vielä soimaan. Tähän taustalle. My overlays. Layers. Chat. Text settings. Mitenköhän tämän kanssa nyt tekee, kun... Tuolla. Oli tää joku ihan järkevämpi fontti tähän. Onko täällä uudis täällä? Mennään vaikka tuolla. I wanna breathe your burning.
Jep, tuo on paljon parempi. Paljon parempi. Noin joo. Oho. Satoin ilmeisesti oikeaan tota niin kulmaan tämä mun äänijutun kanssa. Joo. Nyt laitetaan peliääniä pikkusen kovemmalle. Yes. Katsotaas tää. Once upon a time, there was a god named Duma and a goddess named Mila who fought each other bitterly for an age. Hey, why did Mila and Duma have to fight so much? Couldn't they just say they were sorry? Let's promise we'll never end up like that, okay? Yeah. Oi, pojat, tää tulee sattumaan. Tää tulee käymään kipeet. Jumalaisen, tää peli näyttää hyvältä. Tässä tulee käymään kipeitä tässä pelissä. Mä voin ne valmiiksi sanoa, että tää tota niin pitää yrittää saada jotenkin piettyä tätä niin 3DS tai 2DS kädessä. Tän pitäminen on yllättävän hankalaa. Oliks mulla jossain se teline tähän? Hetkonen. Mä yritän muistaa, että missä se teline on. Mulla on jossain se teline tohon. Se ei just on kappaa, tossa on se. Noin. Ah, ihana. Mut. Okei. Okay. Voidaan pelata jopa vähän pidempäänkin. Tarvittaessa. Jos se pysyis tossa. Näin. Shadows of Valencia. Press any button. Press any button, minä vaan kosken ruutua. New game. Start the game from the beginning. Kyllä. For serious beginners. Sille. Aijaa. Oh yeah. For experienced players. Nyt pelataan normaalilla. Ei tänne se. Kyllä mä tässä tapauksessa pitää ottaa vähän kevyemmin. Mash machine. Näin. Normal Classic kuulostaa hyvältä. Siis joo, sitä meinaankin. Tullaan pelaamaan se tuolla Classicilla. Would you like to get notifications? Okei. Okay. Via Spot Pass. No, mikä jottei. Do you may choose to share information about your gameplay? Me. Toki tässä on hassua se, että mä en... Mun pitää vissiin oikeasti siirtää mun tiedot tuosta New 3DS, tai siis niin siirtää tai jotakin tehdä tänne. Mitenkään mä sen saan sen mun Noistoren tiedot ja sitten tuota tiedot tuosta normi 3DS:stä tähän. Tai mun New 3DS:stä tähän 2DS:ään. Mut jaa.
Tähän alkoi mallikkaasti. Nyt se nyt niin, että ei sut jälki sydämeen, joo. Mä mietin, että miten mä sen toteutan, että saisinko mä jotenkin tehtyä ton. Mut siis mä uskon, että Storen tiedot pystyy kumminkin laittamaan toiseen konsoliin. Missä on tärkeimmät? Nyy. Prologue, Alm and Celica. Avistum 3945. Tosiaan, mähän voisin muuten näyttää, että mullahan on tässä tuota pöydällä myös tällainen sound effect host. Eli tää on tosiaan tuota soundtrack. Juu, limited edition, kyllä. Koko roska. Sain aika helvetin halvalla se. Exactly. Again? I mean, Celica just moved to Ram Village, right? Best to know we're so easily replaced. Siis mä ostin ton 2017. Maksan tosta limited editionista yli jonkun 50, että niinku kaikki niinku nää tota. Siinä tuli niinku Amiibot matkassa, siinä tuli ne pinssit, Amiibot. Sitten tuli tuo soundtrack ja tää peli. Taisi olla kaikki mitä siinä mukana tuli. Marry her? Are we having the same conversation? Oh, there you are. You guys will never believe this. Hey, Tobin. Believe what? Somebody saw a knight in the woods. A real knight from the castle. Come on, let's go. Tiedättekö te minkälaista on elää muuten tota Hemiplegisen käden kanssa? Ei nimittäin kovin kivaa. Ja varsinkaan tämmöisessä tilanteessa, kun haluaisi piettää konsolia kunnolla kädessä. Mulla on oikea käsi nimittäin avuton. Katsotaas. Ai jaa, okei. Tää ei oo kyllä tuttua meikäläiselle, että meikäläinen joutuu itse ohjaamaan näitä hahmoja. Joo. Auto Advance, kyllä. Sitten tuo. Give it to Grandpapa instead. You're kidding, right? Grandpapa knows a manly wreath when he sees one, unlike some boys. Haha, very funny. Grandpapa. You're picturing him wearing it. Admit it. There's the smile I was looking for. Eddie. What? Hello. Hello. No, I just. I'm glad you've cheered up as well. Such a dark expression. Plus, you never spoke a word. Grandpapa told me to be nice, but I wasn't sure how to make things better. Well, I think you did just fine. Each story that you told me, each flower you picked for me, each walk you took with me here in the woods. That all made a difference. Joo, kyllä. Come on, I didn't do anything special. Kyllä, täällä striimaillaan. Maybe you did. I'm sorry that my first words to you were so unkind. Are you talking about when you called me a boar or a clod? Hey, I said I'm sorry. Tällä striimalla on tosiaan ihan 3DS-pelejä nyt tällä hetkellä. Well, I'd never met a girl like you either. Don't let it get to you. Say, why are you
reason? I mean, I guess it's because I never knew my parents, I have no siblings, and Grandpapa has always forbid me from setting foot outside the village. You're like a window to a world that I've never had the chance to know. Is that a good enough reason, or... Oh, hey! What is it? See this? We have the same mark. Yes? Except yours is on your left hand and mine is on my right. Well, that makes us close. Doesn't it? I suppose it does, in a strange sort of way. I wonder why the marks are so similar. Se on hyvä, kun mä en tällä hetkellä siis koske mitenkään tuohon näyttöön. Ja mä pyrin olemaan nyt silleen, että kyllä varmaan huomaatte mun käsistäkin muutenkin, niin mä oon vähän... Ei tarvi onneksi tällä hetkellä koske ollenkaan. Mukavampi vaan katsoa tuota ruutua. Isn't that what you want? Yes, of course. You have my word. I'll never leave. Ah! That was Faye. Is she in trouble? It came from beyond those trees. Come on. Katsotaanpas mitä siellä on. Stop it! Let me go! Looks like our luck's picked up, eh, Sir Slade? After days of the same old trees, such cherubic faces are welcome indeed. After all, brats play, we'll find a village, I say. Listen well, you whelps. My men and I, loyal knights in service to His Majesty King Lima IV, may the powers bless him in his name until the end of days, hereby command you to lead us to your miserable line of hovels, where you shall have the honor of dining us and otherwise providing all comforts. It shall be an evening to remember. So lead on, and make haste now. But... we can't just... We'll get the scolding of our lives if we bring strangers to the village. Good Sir Knight, if I may. Our home is but a small village. To call it a line of hovels is too generous. We do not wish to offend you, and you are clearly deserving of so much more. So please, we humbly implore your great mightiness to... You, boy, have you an older sister? Me? I have two, actually. What about him? That'll suffice. We'll take all the food and drink you can muster, and your sisters can serve it. I wager we'll get naught but pig feet and horse piss, eli... I shall force it down, if I must. God's cliff, shut your hole! Don't cry in front of her! But Gray... We should all be crying, Gray! We're not really gonna take him to the village, are we? Hey, I don't like it either! If I knew the royal knights were such royal turds, I never would. Enough chittering, little squirrels. I am not a patient man. If you do not wish to entertain us the one way, you can entertain us the other. Perhaps we shall remove your tiny heads from your shoulders, one by one. You first, filly. Don't worry, lass. I'll make a nice clean cut. How many whelps does this blasted village contain? Get away from my friends! You're not going to set one foot in our village! Is that so? Someone neglected to teach this mangy pup any manners. You there, girl. Show me your face. By the gods! It really is her. How you came to walk among these animals is beyond me. Regardless, you shall make a fine prize to take back to General Desay. Seize her! No! Let me go! Get your hands off her! Mitäs tässä? Ihan perus. Piiruus arkipäivähän tämä on. Poikkeustamassa tietenkin. So be it. You will stave off your death sentences no longer.
Especially you. Tosiaan, Sarude varmaan huomasikin jo, mutta tosiaan lykkäsin tota Sarulle moderaattorin oikeudet. Yrittää saada tuota... Jotenkin piettyä tota... Niin, saada joku tavallaan näitä aktiivisia moderaattoreita, aktiivisia katsojia ylipäätään yrittää saada moderaattoreiksi. No sitä suoraan olla mahdollista joo. Tili meni. Sitäpä sinille, sitäpä. Katsotaanpa tarviko kuinka paljon muuten tehdä tota... Okei. Pystynkö mä pelaamaan ilman mitään, ilman tätä tikkua, niin ei tarvi alkaa säätä tän kanssa. Eli I want you to follow my every command. First, get yourselves to a safer position. Eli keep your distance from the enemy. Don't try to pursue them. Take shelter in the trees there. They can provide cover. Remember, sitten... Okei. Täältä voi... Katsotaas. Onko täällä mitään muuta? Okei. Noin. Smart End. Eli joo. Okei. Sitten tota... Mitäs muuta täällä olisi? Game Speed. Joo. Standardi. Mennään noin. Joo. Sitten... End. Die. Okei. Seuraava. No mercy. Watch this.
pitään puissa. Hän pysyy kyllä puistossa piilossa. Sitten tää meidän pääsankari toisen puuhun. Mä en halua, että meillä waifu depsaa, niin... Noin. Mä en halua, että se selkä depsaa heti ekana, niin on vähän... Kind of sight. Jaha. Ai just näin. Hupsiis. Oi ei. Ei tän näin ois pitänyt alkaa. Klassikillahan tässä mennään. Kind of fucking shit, että niinku päähän muka oli saman tien. Rip. Jep. Jaha, kaks kuoli. Take note, ensimmäinen matsi vasta. Sabin, dead. Selika, dead. Tosi menenpä resettään. Uff. Katotaas. Mitenkäs tää kanssa? Dead. Help, please. Perustyypit vittu kaikki kuollu. Oh god. Die. Come on! Miten Samperin Dungeons and Dragons tää... Muistuttaa meikäs Dungeons and Dragons pelejä tota... pari vuoden takaa. Jaha! Come on! Come on! Thank you.
No niin. Leppopeli ei oo kyllä. Battle complete. Niin. Selika kuollu. Siis kaikki. Aha. What? You're not happy? We saved the village from those despicable knaves. We're heroes. I mean, if nothing else, we're not dead. You could at least crack a smile. You don't understand. Now that they know Celica is here, they will stop at nothing. It's no longer safe for her to stay in the village. What? But why? It doesn't have to be like that. Tell him, Celica. I'm so sorry, Om. I know that you would have kept your promise. Don't apologize, Celica. Just tell me that this is a mistake. That you don't have to go. It is already settled, and we lack the time to discuss it further. Get back to the village and pack your things, Celica. Hurry. Yes, sir. Hold on a second! Explain this to me, Grandpapa. Why are you making her leave? Hmm. I wanna know! No, my boy. Mama boy. You don't want to turn. Not yet, at any rate. Oh, great. Now you're talking in riddles? I won't let you do this to her! She needs me! You? A foolish boy who won't listen to reason? Celica has proven she has the strength to make hard choices. Yet what of you? Please, don't take her away. Would you mind looking after something for me? But this is your good luck charm. You never take this off. It's special. Yes, it is. And now it's yours. I want you to keep it close always. As close as you would have kept me. My mother gave that to me. Not that I actually remember, but... Celica, I can't take this from you. You're not taking it. I'm giving it. I pray that it keeps you safe. Take care, Om. Wait, Celica! And now... Oh, well, boy. This turned into a fine mess. We don't know why she's leaving or even where she's going. Alma vaan sit... Whatever Sir Meissen knows, he isn't telling the likes of us. Mulla on tässä niin paljon tämmöstä dirty jokea heittää, mut en mä viitti. Tää on niin surullinen kohtaus, että mä en vaan pysty. Different? In what way? In every way. Are you certain, Celica? If I try to say goodbye to him, I'll just end up crying. Grandpa... Sir Meissen? Where will I go next? I have a place in mind. Perhaps it's time to call on an old friend. Under his care, I am certain your enemies will never find you. Forgive an old knight for failing you, princess. Had the mother willed it, I would have stayed by your side and protected you to my dying days. But I cannot leave Ram Village. Not yet. You don't need to apologize, Sir Meissen. I regret nothing. The days I spent here with you and Om were wonderful. The experiences I had and the friends I made all mean the world to me. You don't have to be my shining knight, Sir Meissen. You just have to promise to always be my grandpapa. Of course. Celica! Om? Celica! Om, you came for me. I want to make a new promise. One day, when I'm older and stronger, I'm going to find you. It doesn't matter where the world hides you, or how long it takes. I promise to find you. So please, don't forget me, okay? I could never forget you, Om. And I promise too. I'll be waiting for the day we can meet again. But for now, I have to go. Grandpapa? Yes, child?
Do you think I'll ever see him again? I do. So long as destiny wills it. Destiny. So be it. Ooh. Fire Emblem Echoes, Shadows of Valentia. Joo. Siis tää peli saa jo nyt mut silleen niinku feels bad. Once the gods themselves walked these lands. Our continent of Valentia was home to two of them, sibling gods named Duma and Mila. The elder god Duma believed mankind must be ruled by strength, lest we become corrupt. Ooh. While his sister Mila believed we should be free to pursue lives of pleasure and comfort. The two clashed ceaselessly. It was a long dark age before the bitter conflict was resolved with the binding of a divine accord. Valentia would be divided in twain, with Duma ruling the north and Mila ruling the south. And in order to secure a lasting peace, each pledged never to violate the other's dominion. For millennia, this accord was honored, and peace did indeed reign. In time, the kingdom of Zofia, which Mila founded in the south, prospered with the goddess's love and blessings. Hers were a happy people who knew no toil and lived free of hardship. But Mila's gifts spoiled the Zofians, and it was only a matter of time before they sank into depravity. Meanwhile, in the north, Duma had built his own empire. Tempered by harsh lands and the even harsher teachings of their fierce god, the people of Regel had grown strong. But in their quest for power, the Regellians had let their hearts grow cold and numb to all kindness. Both halves of the continent were in a fragile state and the cracks had begun to show. And now, Valentia lies on the cusp of a terrible war that could forever alter its history. Tiedättekö te mikä siis mitä jumalauta mun käsi tekee ihmettämpöä. Siis se, kun se oli mulla pitkään paikallaan, se alkoi yhtäkkiä nykimään jotenkin oudosti. Well done, Om. We'll end today's training here. Okay. Your swordsmanship has come a long way. I've always known you had talent. You really think so? You're not just saying that, are you, Grandfather? Either I'm getting old or you're getting better. And we both know I'm not old. Well, good. Then that means you're ready to let me travel outside the village. Don't misconstrue my words, boy. The rule still stands. But why? I'm not a child anymore. You just said I can fend for myself. If I meet with any dangers, I'll have my sword and my wits. That's not what this is about. Then what is it about? Look, I've heard from the others. I know the drought's made Zofia a scary place. People are starving. And many have turned to thievery and plunder. Okay. Brigands loot villages for a mere sack of grain. And soon they'll be at our door. And don't think I haven't heard what the Regellian army has been up to. They've been crossing the border for years in violation of the Divine Accord. And with that sacred bond broken, now the terrors have resurfaced as well. All true. Zofia is full of innocent people who are looking for help. Please, Grandfather. I want to make a difference in a world bigger than a handful of houses. Ooh. I want to see all the amazing places you've told me about.
that Celica told me about. Suppose you do set forth with your sword and your wits. So what? Will the grand story of your life be how you met the end of a brigand's axe? Before you dream of changing the world, learn your damn place in it. And no more talk of leaving. What's his problem? Yeah. Why teach me to use a sword if you're not going to let me fight? Every day in this place is exactly the same as the next. I know I'm meant for more than this, but you have to let me find it. Yo. Huh? What's all the commotion? It's coming from the gates. Eli. Meidän pitäisi matkata tonne entranssille. Oh, mitä? Hey, this fellow's here to see Sir Meissen. He was just about to tell us more. Lucas. You must be Sir Meissen's grandson. Alm, was it? My name is Lucas. I fight for the Deliverance. Okay. The Deliverance? What's that? Aren't you one of the Knights of Zofia? The King's Knights? Oh, I see. I suppose that means word hasn't yet reached your village. In that case, please forgive me for heralding such dark news, but King Lima the Fourth is dead. He met his end some days ago at the hands of Chancellor Desai. What? You're saying it was regicide? I fear so. It seems Desai sold Zofia to the Regalian Empire, along with his soul. No doubt they promised him lands, perhaps even a title. Upon Lima's death, the Chancellor and the Regalian army seized Zofia Castle and began to visit unspeakable injustices upon the king's people. Sir Clive, of the Knights of Zofia you mentioned, would have none of it. He formed an army to free us from Regal and named it the Deliverance. However, we are outmatched and fast losing this war. We need a hero's aid. And so, I have come to the home of one of Zofia's greatest heroes, Sir Meissen. Do you see, Alm? Sir Clive would not have sent me were it not urgent. Will you take me to see your grandfather? Yes, of course. Good goblets. I knew Zofia was in hot water, but is this guy serious? So there's going to be a war? There already is one, from the sound of things. But that's awful. If Sir Meissen rides off to war, what'll happen to Alm? You got me. Yeah. Lucas, were you able to speak with my grandfather? What did he say? He said no. Sir Meissen made it clear he has no intention of joining the Deliverance. What? But he's ridiculously strong. He could defeat some stuffy chancellor with his eyes closed. Why would he refuse when so many people are suffering? I cannot speak to Sir Meissen's thinking, but it seems we misplaced our hopes. I'll have to return to our hideout and bring Sir Clive the ill news. Perhaps Meissen has simply grown too old for the battlefield. It was good meeting you, Alm. I must be on my way. Päivän jatkoja. Thank you again for your assistance. He's not old. He's tougher than men half his age. Lucas, wait. What is it? I'll go. Kaapus, oot sä hyvästi, mutta sä näet sitä osaan, kun lopetat. Jep. What the hell? Hey, you can't do that. Wait, can you do that? I'll admit, you fight like a beast and they'd be lucky to have your sword. But this isn't sparring with your gramps, Alm. You're volunteering to go to war. I know what it is. And if grandfather won't do it, then I'll do it for him. Consider my sword as his. Alm, I understand how you feel, but... Sir Meissen has been teaching me to use a blade since I was a boy. I've received tutelage in military tactics, medicine, weather, terrain. I know as much about war as any man who has never seen one can. Let me fight for you with my grandfather's gifts. I'll prove he's no cowardly old man.
He's a warrior who trains warriors. Then you mean? Oh, come on. You can't be serious. Why not? Alm presents a good case. He has a hero's blood in him, and clearly a hero's fire. His presence is sure to raise the troops' morale. And for my part, I'm curious to see what a self-proclaimed warrior can do. Especially now that he'll be doing it for the Deliverance. Thank you, Lucas. You won't regret this. I've seen a lot of cake-taking in my day, but this really takes the cake. You should back out of this. It's far too dangerous. If anything were to happen to you, just don't do it, okay? I'm sorry, Faye, but I've made up my mind. But maybe all of you could come with me. What? Splendid idea. Maybe we could all get impaled on the same lance. I'm just saying we could do it together. Fighting, I mean, not the lance. Grandfather trained all of us, right? Not just me. You already know how to use a sword and a bow. So what's the problem? Boy, eh? We were sparring with wooden fences and tree trunks. They don't hit back. Oh, sod it all. I'm not as bright as I'd like to think I am, so, count me in. Gray, not you too. Me too, Toby-poo. It's better than waiting for Regel to reach Ram and kill, slash, and slave us. Might as well bring the fight to them. But you're gonna... I mean, once they... You have my thanks, Gray. And the Deliverance welcomes you. In the end, we need every able fighter we can get. There will be much to learn, but I can teach you a great deal in battle. And you'll be given a proper wage, of course. Wait, you mean we get paid? As in actual money? Of course. Our soldiers work hard and sacrifice much. We would be remiss not to offer compensation. Well, we do. I've got little brothers and sisters who could use that gold. Sille, porukas, all of me too. We do all of them. We do all of them. Tobin, you don't have to go if you don't want to. Why don't you all take a little time to think about it? Let's split up for now and meet back here later. I need to go thank my grandfather and say goodbye. Eli Maissonin talolla. Grandfather, I'm home. Do you have a minute? There's something I need to speak with you about. Grandfather? Where is he? Grandfather? Grandfather! Anna korva. Oh, there he is. Over here. Tobin, does this mean you're coming with us? Sure am. I could tell Ma and Pa were worried, but I think they'll understand. Listen, everyone. No et oikeastaan mitään sen tärkeämpää, että tässä nyt You know they don't pay extra for that, right? There's nothing wrong with Maissen ei halunnut lähteä tähän isoon tehtävään ja porukkaan koko konkka-ronkka tästä kylästä lähtee nyt niin. Kohti isoa tehtävää. Well, that is vexing. I suppose we could tarry here longer if you. It's all right. Let's go. Oh, are you certain? I can write him a letter. Come on. We can't wait forever. So be it. I'll defer to your judgment. That's nice. I'm coming. I'm staying. Kyllä. You know, I guess it. The Deliverance is... Well, I've always wanted to see the world, and all I have to do is not get killed. Easy, right? Niin, all I have to do is not get killed. All I have to do is not get killed. God fucking damn it.
Oi voi. Tää tulee olemaan pitkä reissu. Mulla olisi fiilis, että me ehkä... Mä olisin halunnut ehkä ottaa sen silleen tavallaan kasuaalina, eli tai kasuaalina, eli mä haluaisin kyllä tavallaan säästää tämän porukan kumminkin elossa loppuun asti. Tietyllä tapaa. Mietin vaan, että pystyykö sen vielä säätämään tässä vaiheessa. Pystyykö sen säätämään tässä vaiheessa vielä, että... Mutta todennäköisesti ei. Sure about this? Am I sure about what? Not saying my ma and pa have all my brothers and sisters to look after them. I mean, sure, they'll miss me. Or I hope they will, at any rate. But family will help them get by, you know? But all Sir Meissen has for kin is you. And all you have is him. I know. But considering he's never let me take one step outside the village... I doubt I could have talked him into letting me join an army. Not that it would have changed things either way. I have to go. Not just to prove him as a teacher, but to prove myself to me. Well, you've always wanted to put Ram behind you, right? This is your big chance. Your first adventure writ large. We'll call it Alm's Epic, or maybe The Tale of Gray. Plus that one guy. I don't think so. Although, I admit, there might be a little something to what you're saying. It's almost as if I feel someone calling out to me. So you really have gone crazy then? Well, it's been nice knowing you. Look, I know how it sounds. But it's the truth. Do you think it's Celica? What? Celica? Where the heck did that come from? Oh, please. You two were inseparable while she was here. You barely made any time for us. I guess that's true. Nee. Maybe it is her. Celica. Are you the one who's been calling me? I know that you're out there. I just don't know where. But I can feel it. I hope this journey will bring us together again. First, we should make for the southern outpost. Desai's men hold it for now, but my fellows in the Deliverance hideout London best prepare. Eli. Yes. Ramwood's battle. Katsotaan kuinka monta taistelua tässä on. Kuinka monta... Okei. Oi, travelers! These here wood, so... Noni. Well, but worse isn't... Come... Okei, okay, eli ensimmäinen taistelu. Katsotaan, miten tää menee. Follow me. I'll clear us a path. If I may, you mustn't rush headlong into battles on your own. Without experience, your friends will never grow into a company. Trust them. Give them something to do. At least let them deal the final blow. Okei. Eli. I've got this. Niin joo. Taistelun. Fools!
Tuo olis muuten lähtee liikenteessä, okei. Okay. Noin. Noin. Jaha. Noin. Kolmas, okei. Eli. Danger area. Noin, niin nyt pystyy jo. Joko ja meikäläisiä laittaa liikenteeseen. Noin. Ja just näin. Eli. Tiedätkö mä en Baronille moro? Tiretius, moro. Eikö se tänne ekaan kertaa? Joo. Vaista vaan teille kaikille uusillekin. Joo, eli tästä tota Fire Emblemia. Okei. Okay. Dead. Noin, yksi on kuollut. Mahtavaa, mahtavaa. Cliff voisi tappaa tuon tuosta noin. Aha. Okei. Okay. Se sitä vierestä niin. Jumaleissa. Oho. No Fei, mitäs sä oot? Mikä sä oot hänen kenttään? Come on! Ei voin osua sit saada. Okei. Okay. Oh, come on! No penteli. Noi. Attack! Jep. Aha. Jaa. Yeah, boy. Oh yeah, 40. Oi, oi. Katohan vuo. Kaunista. My boy. 40. Fei vois hoitaa ton viimeisen. Kato perhana. Battle complete. That was a fine victory. Noni, se on hyvä. Yes, we've won. Yep. That was some fine swordsmanship, Alm. I can see you have more than a bit of your grandfather in you. Diagon. You think so? Ei sentäs. Ilmane, yep, se oli ilmane tappelu se. Katsotaan kuinka monta taistelua me saadaan tässä
tän kahden tunnin aikana, tätä ekan kahden tunnin aikana käytyä. Freezer's Forest Battle. Helpompaa, kun ei tarvitse olla lastenvahti. Hold everyone. Jep. What is it, Lucas? More brigands? It seems the rumors were no exaggeration. Based on their numbers, I surmise they must have a hideout nearby. But we can ill afford to pick fights with every cut person rogue we encounter. Let's sit back and lay low until they depart. Did you get a look at the wench we nabbed this morning? Hoo-wee! She'll certainly add some color to that run-down old shrine. Mitä? Ei jumales. She's prettier than the boss, that's for sure. Oh god. What? Oh no. Let's just be calm. Ei, Alm! Ei! Ei, vittu! Ei, perkele! Ei vittu. You must really want a knife in the belly if you're slinging taunts at the likes of us. Mitä? Two arms, everyone. Alma, please, ei. Look over there. They have an archer. He can strike from a distance, so we must plan our approach carefully. Whoever goes after him needs to finish him quickly or be ready for a reprisal. If you're not strong enough to take an arrow or two, stay well away. I've got this. No. Hoidetaan toi. Aikaisempaa Fire Emblem taustaa. Odotapas hetkinen. Mä voin näitä taaksepäin hieman. Tämän pelin verran. Eli kyllä, on mulla jonkun verran taustaa Fire Emblemistä. Mun pitäis oikeesti pelata tääkin läpi. Mun pitäisi pelata Shadow Dragon kanssa läpi jossain vaiheessa. Seuraavana. Mä alan siirtää näitä meikäläisen muita voimia puuhun päin. Koskaan innostunut. Joo. Se on ehkä enemmän semmonen klassisempi toi se. Tämä. Saatiin sekin hoidettu alta pois. Sitten, okei. Ehkä me ei näillä lähdetä nyt hyökkäämään. Pystyykö tässä lopettaa vuoron tälleen näin vaan?
Oliko tässä mahdollista lopettaa vuoroa? Pidän nämä muut meikäläiset, meikän hahmot puussa, niin ei tarvitse tuota näiden kanssa. Kun nämä muut pysyy puussa, niin nuo... Kaksi vahvinta saa hetken aikaa nyt tapella tuolla. Täällä näin. No niin. Okei, mitä vittua? Okei. Sitten otetaan ensimmäinen vähän heikompi kaifari täältä. No se ei ollut ihan... Ei vittu, ei voi olla riitsi noin paska oikeesti. Sitten seuraava. Okei, elikäs. Heikommille sotilaille antaa nyt mahdollisuus hyökätä. Noin. Sitten yksi leveli. Seuraava oli täällä päin. Eli hypätään puuhun. Oho. Tobin pysyy puussa koko ajan. Tobin of the, Tobin in the trees. Mega leveli. Jep. Sitten... Tehän vastaan se, aha. Se lähtee pakoon se tyyppi. Ekana varmaan Tobinin kimppuun lähtee, jos se muuta. Tänne. Ja hän tuonne linnan viereen. Iha. Iha. Mä nyt vielä häneen hyökkää. Mä voin tehdä tämmösen. Mielenkiintoinen lähestymistapa tähän tilanteeseen, mutta Varmastikin, mutta
Pyrin siis siihen, että... Tämä on nyt se, mitä mä haluan tehdä. Mennä tänne, nyt paskoa se tonne torniin sisään. Jumalissa! Mitä vittua tää nyt on? Siis jumalauta! No niin. Päälle, saatana! Nyt tulee se bossi, joha. Joo. Hieno, hieno. Sobi. Joo. Voida sinä hänet. Perkele nyt! Pitääks mun... Hoida se bossi alas. Okei. Portit antaa aika paljon dodge chance. Joo, okei. Die. Krittasi vielä. Diran Dao. Moi. Oh, Tobin. Are you English or are you a foreigner? If you are, I can change to English. I can tell I'm getting stronger. Nyt on tuo. No niin. Okei. Täältä avoidia. Ah, 40. Uff. Pitäisikö mun käydä tällä tyhjentämässä tuo fortti? Tobin, oh boy. Nyt tehdään. Yeah! Boom! Yeah, Tobin.
still a victory. Ooh boy. Well, I suppose that. Sorry, Lucas. My legs were moving before I had a chance to even think. Valor is nothing to be sorry for. Now come, let's find this prisoner they spoke of. They mentioned the shrine, yes? It must be nearby. Katsotaan vähän, että mitä meininkiä täällä on. Terrain Pro. Joo. What's that shrine? Oh yeah, shrines like that. But famine and other problems kind of put a damper on. Now they're mostly just home to brigands and the like. Then the woman who was taken captive must be inside. Okei, okay, eli mennään. No niin. Kyllä. Kevään kattelemassa, mikä meni täällä. No niin. Explore. No niin, nyt päästään seikkailemaan vähän täällä. Okei, tosta. The dank smell of mold permeates. Dank smell of mold. Kyllä me tietää mikä täällä dunkkaa. How could this house to the mother be such a welcome haven for? Fuck. Jaha. Ensin suojataan nää heikommat tänne. Taemmas. No niin. Oi oi. Jaha. Siis oot murras kylkee. Noin. Lukas vaan saa levelejä. Onks näitä tästä tässä automaattisia? Osittain vissi. Näin mä oon ainakin ilmeisesti ymmärtänyt sen, että on joku. Muuten aika. Okei. Siirrytään tänne päin. No niin, Almi ja... Siis oot murrast kylkee!
Joo. Jaha. Noin, oho. Oh boy. Oliks täällä vielä yhtä? Aha. Täällä oli tää yksi kaiffari, joka... Joo, selkeästä luu, morro! Noin. Pahoittelen, jos tosiaan puhun hieman rasistisesti, mutta nyt on vaan pakko, koska voin... Koska nyt tässä on pakko heittää tää läppää välissä. Pahoittelen. Pahoittelen, jos puhun vähän silleen tota niin, tarkoituksella vähän yleistävästi. Mäkin vaan painelen sen takia nappeja, että ne tota vaan niin noin. Advance War, siis jumalation, siis eiks Advance War oo niinku tavallaan niinku samalta tekijältä. Eiks se oo, onks se? Advance Wars. Eiks se tota Advance Wars oo Intelligent Systemilt joo. They never stood a chance. No niin. Okei. Se mitä mä haluaisin hommata muuten olisi tota Xenoblade Chronicles nyt se uusi. Nyt se tuleva uusi. Ihan vain sen takia, että tota, saan sen sitten tota... Tarkoitus olisi hommata Limited Editioni. Ihan vain, että pääsee sen sitten striimaamaan. Takas siin. Okei, aset... Jaa, vissiin työ... Kassiin, hä? No. Siellä on neito hädässä. No. Pääseekö nyt? Sen pääsee takaisin kumminkin. Joo, pääsee. Hienoa. Mietin vaan, että pääseekö nyt takaisin, mutta... Kyllään tonne. No niin. Played again.
Mua. Näin. Huh? What are you? You got nerve barging in here? Kill 'em, boys. Jaha. Eli. Elikä. Tätä vähän. Just leave it to me. Stand back. Just say the word. Allow me. Okei, to. I've got this. Näin. Jaha. Oh yeah. Eli. Näin. Noin. Jaha. Jaha. Krittasi. Okay. Level up. Käy mulle. Miksi kärsit? Naisi ei koskaan perkele. No niin. Oi oi. Nätisti. No niin, Cliffikin soitunut. Lukas teki missin vai? Oi, nättiä. Niin paljon. Okei. Tankkis. Oi voi. Okei, okay, siellä on kolme ylätasolla, eli me tehdään näin. Otetaan medevuoro tähän. Mennään Lukas etunenässä. Sä pysyt siinä. Sä pysyt mennä tohon. Sä voit mennä tähän näin. Sä voit mennä tähän näin. Ja sä tähän näin. Ja meidän main hero on sekin tässä näin. Jaa! No niin. Yes.
tuo itse meidän tähän väliin. Mä näin, että... Wait. Ja... Okei, tuolla olisi tuo kaveri, mutta... Noin. Lansella edetään. Nyt mä voisin heittää vaan jonkun alilevusen tohon tekee lämyä, mutta no ai saatana. Oi! Uuhuhu! Cliff, perkele! Cliff, my boy! Cliff, perkele! Kumpi otetaan? Leftover bread vai ram wine? Brödillä me tehdään sitä jotain. Battle complete, okei. That was a fine victory. Sitten. Tutkitaas toi Mila Idol ensin. Aha. Miss, are you all right? Who are you? How did I get here? Okay. You're in a shrine. Some brigands kidnapped you. Don't worry, they're gone. We dealt with them before they could do you any harm. I see. Thank you, sir. After those ruffians seized me, I passed out. I don't want to think about it. What's your name? I am Silk. I hail from a priory far to the east, on the island of Novus. So, Silk, what brings a woman of the cloth like you so far from home? My mission! I nearly forgot. I must find a man named Sir Meissen. Are we far from Ram Village? Are you serious? Ram's our home. Sir Meissen is my grandfather. What? You're Sir Meissen's grandson? May I see that mark on your left hand? What, this? Sure. Pretty strange for a birthmark, huh? And that's not even the weirdest part. A long time ago, a girl in my village had the same mark on her hand. So you're the one she... Huh? What is it, Silk? Sir Ulm, I have something for you. Here, please. Yeah, boy! Alright, but... What is it? It's called Milla's Turnwheel. It's a relic that contains some of the Earth Mother's power. I believe it will be of great use to you. Are you sure? You were supposed to give this to my grandfather, right? No, this is definitely for you. Now that you have left your village and embarked upon an auspicious journey, the turnwheel will become a vital tool during the trials ahead. Okay. Well, thank you. I promise to take good care of it. By the way, how do you use it? You don't use it. It uses you. When the time is right, the turnwheel will give you a sign. Okay. I'm not sure I understand, but I'll take your word. It appears that Mother Mila already wishes to show you something. Ooh. The turnwheel.
It's glowing. What's happening? Where am I? That's Sophia Castle. This is our kingdom? What happened here? Is the deliverance too late? Ei vittu. Ei saatana. Sir Ulm, what did you see? It was so clear. Silk, it was horrible. Be calm. What you saw in the vision is not the present. The mother is either telling you what could be or what once was. Her power is sight. So the vision is something that's going to happen? Something that could happen. If the vision was ill-boding, perhaps it was a sign. A sign that the mother wishes for you to take action in order to prevent it. Okay. Millas turn wheel. Ah, Sir Ulm. In my travels, I have witnessed, with no goddess to bless them, and no king to rule, most Sophians are at a loss. And I, for one, refuse to stand by and watch them suffer. I would ask for permission to accompany you on your quest. Kyllähän me otetaan silkua mielellään porukkaa. Ja welcome, child of fate. Present to me those who are worthy. By my master's will, shall I bestow upon them new power. Okei. Tämä selvä. Change class. Grey. Mitä mä kannattaisi mut alkaa nyt tässä laittaa näille? Voi joku. Nyt lähtee. Nyt saa jeesata. Mä haluan vaan niinku sillai hyvän. Silleen oikeasti hyvän tiimin. Mitä haluan? Elikä. Katsotaas miten, mikä antaa sille meidän. Okei. No yks mercenari voisi olla ihan jees. Sitten Tobin. Ei jumalauta. Tobinista olisi pitänyt tehdä mercenary. Perkele. Kun katsoo näitä niinku mistä niinku. Tobinista voisi tehdä kavalieri ihan vain sen takia, että näyttäisi, että sille tulee enemmän statseja, niinku laajemmista statseja, mutta niinku taas. Silleen, että katsoo miten niinku noi statsit leviää tohon. Kaksi mercenaryä ei oo varmaan pahitteeksi. Mitäs? No.
Oh god. Mä en edes tarvi miettiä, mitä me laitetaan Feille. No niin. I'll grow however I can to keep you safe. No niin. Sitten vielä Cliffi. No Cliffikin olisi, en tiedä, kaksi kavalieria. Pitäisikö meillä olla yksi maagikin? Jos me tosta tästä, joka nyt antoi tän meille tän esineen, niin vois piettää sen vaikka semmosena healer-hahmona, niin... Noni. Se näyttää hyvältä. This could be exciting. Noni, hieno. No, kumminkin. No niin. Mä en tiedä, että vittinkö mä käyttää tuota Milas Turnwheelia juuri nyt, niin. Mä en nähti, että mitä sieltä on tulossa. Mitä se tekee mut? Katohan vaan. Proceed. Mitäs täällä? Noin. Jaha. Sinne meni. Lucas. Greetings, all. Have you grown accustomed to all the fighting? Ah, of course. No matter how quiet a village you hail from, one can become every bit as... I find that thought quite inspiring. I grew up in the borderlands as well. Though none, some in the Deliverance ridicule me. But unlike them, and as a result, here I stand today. You never can truly tell. It was my mother's I... She was a cleric as well. Joo, meillä on, onneksi meillä on klerikki täällä. I can look at this. So if you find... Eli...
Nyt tyhjennetään tää mesta. Noni. Naruto juoksuu. Tota. Mä kattelen, että miten täällä on tuota. Okei. Täällä YK. Ja 5, 6. Ehkä 7 tappelua. Mutta tota. Kello alkaa olla 1:30. Kello alkaa olla muutenkin sen verran, että voidaan miettiä jo, että voitaisiin lopetella tältä erää. Mulla on illalla aikaa sinne 10 jäljistä, varmaan 11 taas, niin voitais ottaa illalla kuule muutamat puzzleilut, tai jos haluatte, niin voidaan pelata Pokemoniakin. Se on ihan miten te haluatte. Haluatteko te, että pelaillaan Pokemonia tossa 11 eteenpäin, vai pelaillaanko sitten Leittonia? No, mahdollisuus on Leittoninkin siis. Fire Emblem ja Dragon Quest on tämmösiä niinku päiväprojekteja. Et illalla sitten illalla pelaillaan sit Pokemonia tai Leittonia. Et Leittonilla mä yritän pyrkiä siihen, että mun aivot saa töitä kumminkin, että mä saan niinku väsähtäisin nopeammin. Että mä sitä aamulla pystyn herää. Jakson herätä, että silleen, että meikäläinen väsyy vähän se. Ja että mun ajatukset ei niinku... Se, että kun aivot saa töitä, niin tuntee semmosesta, että kun nukahtaa, niin nukahtaa paljon nopeammin. Mut joo, niin. Mut joo, Fire Emblem ja tää Dragon's Quest on sit semmosia, että mä pelaan näitä päivällä mieluummin, koska näissä pystyy näissä joutuu vähän niinku tätä tarinaa, mun pitää keskittyäkin näihin peleihin, niin toisin kuin sit taas jonkin Leittoniin tai sitten Pokemoniin, mun ei tarvi niin täysillä keskittyä. Tai niitä pystyn pelaamaan silleen huomattavasti, vaan silleen niin, että mut joo. Tätä ne vaikka niissä onkin pituutta, niin ei niissä tarvitse miettiä niin paljon. Jossakin tämmöisessä, että okei, miten mä teen tän. 10 jälkeen. Varmaan siinä 10-11 jälkeen. Katsotaan, mutta illalla kumminkin. Tarkoitus olisi peluutella taas. Ja mä en lupaile tällä hetkellä mitään, mutta että jo, mulla olisi aikaa, mutta mä en oo mitenkään heti luppaile. En lupaile, että striimailen sitten illemmalla. Pistän vaikka tuolla siis mä pistän vaikka tuolla Twitterissä ilmoo, että jos mä striimaan. Tai sitten niin Discordissa omalla Discord-kanavalla, johon pääsitte muuten tuolta kuvauksessa, siellä on se linkki. Se Discord-kuvan linkki, niin sieltä pääsette minun Discordiin, the Denodangohun. Näin.
Mut joo. Kiitoksia tältä erää. Huomenna jatketaan päivästriimin parissa, joka on todennäköisesti joko tätä tai sitten tuota Dragon Questia. Koska mä voisin oikeasti taas grindata vähän Dragon Questiakin. Mutta kiitoksia teille kaikille. Hyvää päivän jatkoa ja kenties nähdään illalla. Mun puolesta moi.